nyt uutisia helpolla hyvää päivää. Puhumme tässä lähetyksessä ei-vaaleista Markaritukselle. Kokoomus 99 sai 99,9% äänistä. Kokoomuksen puheenjohtaja Petteri Marin. Toiselle sijalle tuli pääministeripuolue SDP, joka sai 19,3% äänistä. Ei vitu säätä mennessä poissa näkemiin. Nyt uutisia helpolla suomen kielellä. Hyvää päivää. Aluksi sängäs. Glasgown sängäs kokous päättyi. Kokous päättyi vitu päivästä. Lopuksi työtä. Työ päättyi ja ei saada tarpeeksi mitä vitu mennessä alkoi sään. Näkemiin. Very good, very good, very nice.